Tervetuloa uuden videon pariin. Tuttuun tapaan 8 huikeaa kysymystä teidän laittamia, joten eiköhän mennä. Ensimmäinen kysymys. Lempiharrastus. Rumpujen soitto. Toinen kysymys. Lempiruoka. Siskonmakkarakeitto. Kolmas kysymys. Lempiväri. Ei mulla ole sellaista. Neljäs kysymys. Tärkeimmät ihmiset elämässäsi. Ystävät ja sukulaiset. Viides kysymys. Mitä opiskelet? Mä opiskelen kotitalous- ja puhdistuspalveluala Espoossa. Kuudes kysymys. Mitä aiot tehdä tänä kesänä? Ainakin juuri yhdet synttärit ja muuten en tiedä. Seitsemäs kysymys. Mitä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Kuvata videoita ja editoida niitä. Viimeinen eli 8. kysymys, minkä ikäinen olen? Olen 19, täytän heinäkuussa 20. Kiitos kun tsekkasit tämän videon loppuun. Jos te haluatte, jatketaan huomenna. Ei mulla muuta, se on tyyppi ensi kertaa.